saamassa Lapissa. Oli välttämätöntä joukkueen tulevaisuus uskottavana lentopallojoukkueena on nyt turvattu. Mikäli ensi kaudella Sampo pääsee taistelemaan liigan voitosta, löytyy Siilinjärveltä finaalin vaatimat olosuhteet katsomoineen. No, Siilinjärvellä tämä uusi yhteistyö otetaan tietysti vastaan innolla. Näin asiaa arvioi Siilinjärven kunnan liikuntatoimenjohtaja Timo Hyötyläinen. Meille tuli tässä liigatason joukkue maailman kolmanneksi harrastetummasta lajista, niin kyllä on tasokkaita tapahtumia Siilinjärvellä tietysti. Ottelusta ensi kaudella tullaan pelaamaan puolet Siilinjärvellä ja puolet Pielavedellä. Millainen taakka se on, jos käytetään tällaista taakka-ilmaisua, niin nyt sitten Siilinjärven oman toiminnan kannalta salivuorot aika tiukassa kuitenkin välillä ovat? No, vaihdetaan se taakka heti haasteesta alkuun, että yhteistyössä suunnitellaan ottelurytmitys ja huomioidaan kaikki olemassa olevat varaukset ja muiden lajien sarjat mahdollisuuksien mukaan, että tiivistä yhteistyötä ja sovittelua vaatii jokaiselta toimijalta, mutta kyllä siitä varmasti kunnialla selvitään. Kuinka paljon nyt sitten on suunnitteilla Sammon harjoituksia esimerkiksi viikkotasolla Siilinjärvessä? No, nyt on sovittu, että 3 kertaa viikossa Sampo harjoittelee aamun salissa ja 1 kerran koko salissa ja 2 kertaa 1 lohkolla. Että se on niin kuin sellainen rytmitys, joka oli jo 3-4 vuotta sitten. Siitä on kokemuksia ja kyllä se saadaan sinne hyvin pyörimään. Ja uusi Hamulan koulun sali helpottaa sitten ja parantaa tätä meidän tilannetta ensi syksynä vähän. En usko, että ongelmia tulee. Nyt saadaan sitten sellainen talviurheilun muoto myöskin Siilinjärvelle, joka varmasti ihmisiä kiinnostaa. Kuinka innoissaan liikuntatoimenjohtaja on siitä, että tämmöinen mahdollisuus on suuttu? No, totta kai se on hienoa, että me saadaan tasokkaita ottelutapahtumia. Ei tarvitse lähteä istua pitkään matkaa autossa ja mennä Siilinjärvelle ottelutapahtumiin. Ja suurin hyöty on varmasti siitä, että me saadaan esikuvia Siilinjärvelle, meidän nuorisolle. Saadaan ehkäpä jopa hyötyä koululiikuntaan ja toivoisin, että lentopallo niin kuin alkaa jälleen kukoistaa myös tuolla nuorten puolella. Jos ajattelet Siilinjärven liikuntamahdollisuuksia yleensä, millaisena näit? Minusta meillä on erittäin kattavat ja monipuoliset liikuntamahdollisuudet ja oikeastaan se puute, mikä meillä on niin kuin tällä hetkellä ollut, niin nämä perinteiset sisäliikuntalajit, lentopallo, koripallo, ne on meillä niin kuin lapsen kengissä, että kyllä Siilinjärveläisten on hyvä liikkua nyt ja tulevaisuudessa. Jos nyt sitten leikitään ajatuksella, että nyt on saatu Siilinjärvellekin tällainen toinen liigatason joukkue, nyt enää puuttuu sitten se jääkiekko, missä vaiheessa täällä pelataan SM-tason lätkä. No, eiköhän siinä ole tämä juniorikalpan ja kalpahokin kanssa tehtävä yhteistyö aikanaan linjattu ja minun tietojen ja kokemusten mukaan se on toimivaa ja siellä on hyvä lajipolku, urapolku olemassa, että eiköhän se jatku samalla lailla niin kuin se tänä päivänä on. Entä sitten se maailman suosituin urheilumuoto, jalkapallo? No, siinäkin meidän seura, Siilinjärven palloseura, Toivola urheilijat tekee tiiviisti yhteistyötä KuPSin suuntaan. Lahjakkaimmat juniorit pelaa KuPSin juniori ikäluokkien edustusjoukkueella kaksoisedustussopimuksilla ja sekin on luonnollinen. Siilinjärvellä tehdään kasvatustyötä ja huipulle tähtäävät joutuvat sitten hakemaan naapurikunnista sitä nostetta omalle uralle. Radio Savo. Radio Suomi. Näin totesi Siilinjärven liikuntatoimen johtaja Timo Hyötyläinen. Häntä haastatteli Antti Karhunen. Kasebon kerran mennään tuonne 16:30 ja uutisille.